Tervetuloa kiinteistöllä viikkokatsauksen pariin. Minä olen Timo Tossavainen. Ja minä olen Kaisu Terkki. Korjausrakentamisen neuvontapalvelu käynnistynyt hyvin. Kiinteistöliiton jäsentalojen käytettävissä on ollut vuoden alusta uusi valtakunnallinen korjausrakentamisen neuvontapalvelu koskien kiinteistön tekniikkaa, kunnossapitoa ja korjaushankkeita. Palvelu on kiinnostanut jäsentaloja ja kysyntää on riittänyt alusta alkaen. Korjausrakentamisen neuvontapalvelu toteutetaan ostopalveluna ja sen tuottaa talokeskusyhtiöt Oy-tytäryhtiöineen. Talokeskusyhtiöiden uudeksi toimitusjohtajaksi on valittu Jari Punkari. Punkari seuraa tehtävässään Karrivirtasta, joka on toiminut eri tehtävissä talokeskuksen palveluiden parissa yli 20 vuotta, josta viimeiset neljä vuotta talokeskuskonsernin toimitusjohtajana erittäin menestyksekkäästi. Talokeskusyhtiöiden toimitusjohtajana huhtikuussa aloittava Jari Punkari on aiemmin toiminut muun mm. muassa Skaala Oyn toimitusjohtajana Onnea valinnasta ja tervetuloa haastatteluun, Jari Punkari. Kiitos. Talokeskus on merkittävä kiinteistöalan toimija. Kerro, millainen mies tulee talokeskusta johtamaan? Olen 50 ekonomi, joka on toiminut 25 vuotta työurastaan suurimman osan korjausrakentamisen parissa. Suurin tai pisin työkokemukseni on koneelta, missä toimin aikanaan Suomen sekä kunnossapidon että modernisointitoiminnan vetäjänä, että myöhemmin tein sitä samaa maailmanlaajuisesti kone sen jälkeen ja viimeisimpänä on ollut Skaala Oyssä vastannut nimenomaan Suomen myynti- ja asennustoiminnasta ja sieltä pohjalta ja tai oikeastaan molemmilta pohjalta tunnen talokeskuksen erittäin laadukkaana ja asiakkaiden arvostamana talona. Näin ollen olen erittäin iloinen tästä mahdollisuudesta. Mikä sai sinut hakemaan talokeskuksen toimitusjohtajaksi? Tämä on hyvä kysymys. paljon tästä on, on saanutkin. Oikea vastaus kuitenkin omalta osaltani on se, että sain asianhoitajan ja konsultilta vinkin toimesta. Ja kerran toimenkuvan luettua, niin olin varma siitä, että olen kiinnostunut tehtävästä. Ja sieltä pohjalta pääsin loppuun asti. Eli, eli tota, nimitykseni on nyt julkinen ja erittäin, erittäin onnellinen tästä. Edellinen työnantaja, siis Skaala, on niittänyt mainetta viime aikoina. Mitä pidät omina vahvuuksinasi yritysjohtajana? Uskon, että jokaista yritystä kantaa kolme asiaa. Ensimmäinen on asiakkaan oikeiden tarpeiden ymmärtäminen ja arvostaminen. Toinen on laatu, mikä tarkoittaa sitä, että pitää olla teknistä osaamista, mutta myös kyky kommunikoida hyödyt asiakkaalle. Ja kolmas on sitoutuminen ja innostuneisuus siihen, mitä tekee ja haluaa tehdä sen asiakkaalle joka kerta hyvin. Että millaisia näkemyksiä sinulla on toimialan tulevaisuuden haasteista? Tulevaisuuden haasteet on tietysti suuret. On paljon puhuttu korjausvelan kasvusta, mutta uskoisin kuitenkin näin, että kiinteistöjen arvon noustua, se on merkki siitä, että olemassa olevaa kiinteistökantaa arvostetaan ja niin sitä ollaan myös valmiita korjaamaan. Kysymys on aika pitkälle siitä, miten korjausvelka saadaan konkretisoitua selkeäksi suunnitelmiksi, rahoitussuunnitelmineen ja sen myötä konkreettiseksi suunnitelmiksi, korjaustoimenpiteiksi ja sen jälkeen myös tavallaan auditoinniksi siitä, että tietyt korjaustoimet on tehty. Näin ollen korjaustoimia ei voida pitää pelkästään korjausvelan kattamisena tai poistoina, vaan nimenomaan arvoa kohottavana toimena, joka lisää kiinteistön käyttöä tulevaisuuteen. Kiitos haastattelusta ja onnea uusiin haasteisiin. Kiitos paljon.